polvien päälle, rullataan varpaat alle, kädet alaselälle tueksi ja nostetaan täällä sama ensilantio eteen, rintakehä ylös, auki. Nyt voi päästää sitä päätä vähän rennompana ja kokeillaan tuoda oikea käsi sinne kantapäälle, jos se ylettyy. Kokeillaan nostaa vasen käsi ylös kohti taivasta. Ajatellaan vaan pieni pidennys, venytys. Täällä voi hetken olla. Vapautetaan vasen käsi alaselälle. Molemmat kädet alaselälle vuorotelle ja noustaan ylös leukarintaan ja istutaan alas. Hyvä. Tehdään sama toiselle puolelle. Sitä voi pikkuhiljaa edetä, eli polvien päälle. Rullataan varpaat alle ja toinen puoli. Eli ensin kädet alaselälle, ensin lantio eteen, rintakehä ylös auki ja kokeillaan vasemmalla kädellä. Ylettyykö? Oikealla kädellä ylös kohti taivasta. Katse voi olla ylös tai katse voi olla sinne vasemman olkapään suuntaan. Hitaasti palautus. Vasen käsi, katse, just noin, katse aina ensin ja sen jälkeen vasta ylös ja istutaan alas.